Mun nimi on Vilja Hannula. Mä olen Biocodella tehnyt hiilijalanjälkilaskentaa nyt reilun vuoden ajan. Biocode on tämmöinen digitaalinen ratkaisu hiilijalanjälkilaskentaa. Me ollaan ehkä erityisesti elintarvikealaan erikoistuttu ja sieltä on tätä raportointia ja päästölaskentaa tehty nyt jo pitempi tovi. Ja me ollaan järjestetty tämä webinaari yhdessä Third Rockin kanssa. Haluaisit sä, Veikko, esittäytyä? Joo, kiitos Vilja. Hyvää huomenta munkin puolesta. Mä oon Veikko Sajaniemi, toimin ilmasto- ja luontopalvelujen johtavan konsulttina Third Rockissa ja Third Rock palvelee yritysvastuullisuuden saraa sitten laajasti. Mutta eiköhän hypätä sitten meidän aiheeseen. Hypätään ihan aiheeseen. Meillä on tänään agendalla keskustella siitä, että miten ilmastotyöhön päästään siitä, että aloitetaan päästölaskennasta urakka. Narratiivi menee niin, että Veikko aloittaa puhumalla vähän aiheen taustoista, miksi ilmastotyötä ylipäätänsä tehdään, mikä se on se why siellä taustalla, jonka jälkeen mä käyn läpi lyhyesti päästölaskentaa, että miten sitä dataa kerätään, miten sen laatua parannetaan, niin mitä siitä olisi ylipäätänsä hyvä ymmärtää, kun sä saat ensimmäisen päästölaskentaraportin. Käydään läpi yhtä asiakaskeissiä, pakkasmarjaa siinä esimerkinomaisesti, että mitä se päästölaskenta heille prosessina tarkoitti ja mitä niistä tuloksista löytyy ja miten se johtaa siihen ilmastotiekarttaan ja päästövähennystoimiin. Veikko sitten Third Rockin puolelta keskittyy nimenomaan puhumaan siitä, että mitä ne toimenpiteet ja minkälainen suunnitelma siitä päästölaskennasta pitäisi muodostaa. Ehkä tämmöinen kantava teema koko päivän aiheeseen on, että sen sijaan, kun nyt ollaan vielä aika paljon, puhutaan monessa tilanteessa siitä, että mitä pitää raportoida ja mitä raportista pitää löytyä. Ja se on toki tärkeää ja hyvä ymmärtää, ja sitäkin keskustellaan tänään, mutta viedään se ajatus pidemmälle siitä, että raportointiahan ei tehdä raportoinnin takia, vaan raportoinnista pitäisi johtaa hyviin asioihin ja konkretiaan, niin miten tämä silta ylitetään ja miten päästään sille seuraavalle tasolle. Mutta joo, Veikko, ole hyvä, aloita sä vaikka puhumaan tuosta taustasta hieman. Jes, eli joo, tosiaan ei tehdä raportointia raportoinnin vuoksi. Ja tietysti toivoisin, että ei tarvitse enää keskellä ilmastokriisiä perustella, miksi asialle pitää jotain tehdä. Mutta valitettavasti tämän tarpeen näkee päivittäin omassa työssä ja tietysti yhteiskunnassa ylipäätään. Ja mennään vaan eteenpäin. Niin elokuun alussa julkaistiin tämä Ilmaston tila 2024 raporttia. Tutkijat, jotka ovat vuosikausia saanut pelätä sellaista alarmistin leimaa, niin ei enää oikeastaan säästele sanojaan. Me ollaan kuulun partaalla, ennennäkemättömät arvaamattomat ajat on edessä. Ja ihan elämän perusedellytykset maapallolla on uhattuna. Jotta me voitaisiin estää tämä käsistä riistautuva ilmaston lämpeneminen, tarvitaan isoja systemaattisia muutoksia meidän taloudessa, yrityksissä, instituutioissa. Ja samaan aikaan on varauduttava sekä tämän siirtymän vaatimiin muutoksiin, eli puhutaan siirtymäriskeistä, mutta etenkin niihin fyysisiin muutoksiin, joita ilmastonmuutos joka tapauksessa tuo. Eli tämä siirtymäsuunnitelma tai tiekartta, niin se myös vastaa siihen, että varaudutaan siihen ilmastokriisiin. No tietysti myös sidosryhmät työntekijöistä asiakkaisiin edellyttää yrityksiltä ilmastotoimia, ja lainsäädäntö näitä vaatii, vaikkakaan ehkä alkuunkaan tämän kriisin edellyttämällä mittaluokalla. Eli yritysvastuun raportointidirektiivi CSRD edellyttää raportoimaan näistä asioista, ja totta kai se luo painetta sitten myös laittaa nämä asiat kuntoon, että se ei ole tietysti kovin uskottavaa raportoida, että emme ole tehneet Pariisin ilmastosopimuksen mukaista siirtymäsuunnitelmaa tai päästölaskenta on arvioitu pelkästään kustannuksiin perustuen tai näin ja emme aio sitä parantaa ja muuta. Totta kai se luo sitä painetta, mutta sitten vasta se yritysvastuudirektiivi CSDDD asettaa sitten kaikkein isommille yrityksille pakottavat velvollisuudet toimia ilmastokriisin edellyttämällä tavalla. Ja jotta yritys voisi vastata näihin vaatimuksiin, niin on tietysti keskeistä olla perillä niistä omista ilmastovaikutuksista. Ei se päästölaskenta pitää olla kunnossa. Ja sitten tarvitaan se suunnitelma, miten tähän kriisiin vastataan. Mutta joo, eiköhän lähdetä tarkastelemaan näitä. Joo, kiitos. Lähdetään tosiaan liikkeelle täältä ehkä Biocoden näkökulmasta, joka liittyy nimenomaan siihen raportointiin ja päästölaskentaan, että missä tilanteessa ollaan ja toisaalta missä tilanteessa pitäisi olla. Ja sitten se, mitä siihen tarvitaan, on sitä konkretiaa ja toimenpiteitä. Ehkä tämmöisestä
Tilanteesta, minkä moni asiakkaistakin tällä hetkellä tunnistaa, että se vastuullisuusvaluma tulee sieltä, että vaikka nämä direktiivit ja suurimmat paineet kohdistuu suurimpiin yrityksiin tällä hetkellä, ja sieltä se lähtee se kovin paine, heillä on eniten tavallaan heillä on suhteessa enemmän päästöjä ja suhteessa sitä kautta pystyy enemmän siihen asiaan vaikuttamaan. Mutta vastuullisuusvalumahan tuo sitä myös pienempiin yrityksiin, ehkä jopa nopeammin, mitä moni on osannut arvioida, vaikka siitä on ollut puhetta viimeiset vuodet. Mutta kyllä se esimerkiksi tänä vuoden aikana on nähtävissä, että kuinka paljon yritykset, jotka eivät aiemmin ole joutuneet vielä asian kanssa päästölaskenta aloittamaan ja miettimään sitä toimenpidesuunnitelmaa, niin he ovat nyt se äärellä. Käytännössä se riippuu siitä, että tuleeko se pyyntö asiakkaalta, sidosryhmiltä, rahoittajalta vai regulaation kautta, niin lopputuloksen näkökulmasta homma pitää aloittaa, mutta se koetaan hyvin haastavaksi. Erityisesti tämmöiset pienemmät keskisuuret yritykset kokee, että päästölaskenta on täysin uusi asia heille osaamista, resursseja tai aikaa edistää sitä asiaa. Ja kuitenkin samanaikaisesti pitäisi jo olla asian päällä, että on tämmöinen hyvin lyhyen aikajänteellä tullut prässi myöskin näille pienemmille yrityksille. Ja jos lyhykäisyydessään mietitään, että mitä tässä pitäisi heidän tuottaa, niin heidän pitää ensin pystyä raportoimaan se päästöjen näkökulmasta se lähtötilanne, mistä ollaan. Sen jälkeen todennäköisesti heidän pitää pystyä asettamaan tavoitteet päästöjen vähentämiselle. Ja sitten kun siinä on se gäppi siinä välissä, että onko se vaikka 20% vai 40 vai 60%, mitä sitten onkaan se päästöjen vähentämisen tavoite, niin heidän pitää pystyä myös raportoimaan se, että miten todentamaan se, että no miten me ollaan tehty ja miten hyvin on toteutunut nämä meidän päästövähennystoimenpiteet. Ja näitä 3 asiaa pitäisi pystyä tässä osana liiketoimintaa jatkuvana työnä tekemään yhä enemmän ja enemmän. Meidän oma toimiala on elintarvikeala Biokodella, joten mun esimerkit on myöskin sieltä maailmasta. Käytännössä, kun puhutaan päästöraportoinnista ja päästölaskennasta, niin tässä on muutama esimerkki tämmöistä mielikuvitusyrityksestä. Scope 1, Scope 2 ja Scope 3 ylävirta ja alavirtaa eriteltynä tuolla meidän laskurissa erikseen. Ja hyvin tyypillistä on, että Scope 3 ylävirrasta tulee se valtaosa päästöistä. Johtuu siitä, että se on se kaikista haastavin. Siellä pitää pystyä kartoittamaan esimerkiksi mitä kaikkia tuotteita ja palveluita te ostatte ja mitä päästöjä niistä tulee. Mulla on tähän varattuna yksi pieni esimerkki. Katsotaan, onnistuuko mä jotenkin sujuvasti hyppäämään sinne. Noin. Täällä on yksi esimerkkiyritys nimeltä Food Company Oy, jonka päästöraporttia esittelen tässä näin. Ja siellä näkyy, että Scope 1 päästöt tässä on 3,5%, Scope 2 se on 5% kaikista päästöistä ja 81% niistä päästöistä tulee Scope 3 ylävirrasta. Käytännössä, koska kaikki ei ole yhtä tärkeää raportoida, niin pitäisi aina katsoa, että mistä ne päästöt tulee ja mihin pystyy vaikuttamaan ja keskittyä siihen. Eli ehkä yleisenä nyrkkisääntönä, poikkeamia toki on, mutta yleisenä nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että Scope 1 ja 2 on tärkeitä, koska ne on semmoisia, mihin sä pystyt suoraan vaikuttaa. Scope 1 täällä esimerkiksi on kiinteät oma energiatuotanto, kiinteät polttoaineet ja liikenteen polttoaineet, mitä tehdään, suorat päästöt teidän yrityksestä. Scope 2 puolestaan on lämpö, sähkö ja höyry tässä esimerkkiyrityksessä, jota pitää pystyä raportoimaan. Nämä on tärkeitä sen takia, että nämä on suoraan sen yrityksen vaikutuspiirissä, että mitä päästöjä sieltä tulee. Scope 3 ylävirrassa tulee se kaikista suurin ja massiivisin yksittäinen palanen. Tämä on vain esimerkkilaskelma, mutta täältäkin huomaa, että työmatkaliikenne, pääomahyödykkeet, liikematkustus, kuljetukset ja jätteet, joo, niillä on tässä on väliä. Yleisesti voi olla paljon enemmänkin jossain yritysten kohdalla, mutta tässä nyt esimerkiksi 95% näistä päästöistä tulee ostetuista tavaroista ja palveluista. Se on tosi iso prosentti, ehkä tyypillinen, jolla elintarvikeyrityksellä on 70-90, tipahtaa siihen väliin. Mutta joka tapauksessa suurin osa tulee sieltä raaka-aineista. Että se, milloin kaikkein eniten väliä on se, että mitä raaka-aineita te käytätte teidän yrityksessä. Se on päästölaskennan kannalta se kriittinen asia, mihin kannattaa pureutua. Jos mä palaan tästä tänne dekkiin ja jatkan tästä ajatuksesta eteenpäin, niin
semmoinen nyrkkisääntö, mitä puhutaan asiakkaille, on hyvä kunnon 80-20-sääntö. Että päästölaskenta ei ole eksaktia, absoluuttista tiedettä, koska sä voit loppujen lopuksi aivan loputtomasti sukeltaa yksityiskohtiin. Jos sä teet sitä päästöraportointia sillä ajatuksella, että jokainen yksityiskohta on kohdallaan, sä et ikinä pääse maaliin siinä. Sen sijaan niitä resursseja datan keräämiseen tulisi kohdentaa sinne, mistä ne päästötkin tulee. Jos me tiedetään, että päästöjä tulee pääosin esimerkiksi ostetuista raaka-aineista teidän toimialalla, niin se on se, missä sitä tarkkuutta pitäisi olla eniten. Ja jos tiedetään, että vaikkapa alivuokrauksesta tulevat päästöt on häviävän pieniä, niin me tiedetään, että siellä ei kannata sitten sitä viikkotolkulla käyttää työtä sen datan kaivamiseen, vaan fokus laitetaan sinne, mistä ne päästötkin tulee. Tämä ajatus tässä on, että done is better than perfect. Että kun pitää saada se kokonaiskuva ja pitää ymmärtää, mistä ne päästöt tulee, jotta voi tehdä jonkinlaisen suunnitelman ja päästä konkretiaan kiinni sen sijaan, että pelkästään täydellisen datan hinkkaamisen ilosta käytetään ne resurssit sitten siihen. Yksi tyypillinen tapa tarkentaa sitä laskentaa ja miettiä, että miten sillä on sitä tarkkuutta voi lisätä siellä, missä on väliä, liittyen, että mitä päästökertoimia valitaan. Ja tässä mä palaan tähän case pakkasmarjaan, minkä kohta avaa vähän pidemmälle. Mutta tämmöinen portaikko, mikä me ollaan laadittu kuvaamaan erilaisia päästökertoimia esimerkiksi, että jos puhutaan päästölähteistä, jossa on aika verrattain vähän päästöjä, niin on aivan ok käyttää hyvinkin geneerisiä päästökertoimia, jotka saattaa olla, että tyypilliset päästöt vaikka toimistotarvikkeista esimerkiksi, niin voi laittaa tämmöisen geneerisen päästökertoimen. Mutta jos saat yritys, joka valmistaa lyijykyniä, niin sillä on paljon enemmän väliä, että miten ne toimistotarvikkeet määritellään niiden päästöt. Se porrastus monesti menee, mitä asiakkaiden kanssa tehdään, että kun me katsotaan tuota kokonaiskuvaa, että mitä päästöjä sieltä nyt mahdollisesti saattaisi olla tulossa, niin mitä enemmän sillä on väliä, niin eka ruvetaan vähän tarkentamaan, että okei, tämä yritys, elintarvikeyritys on vaikka, että heillä on raaka-aineita, jotka on tämmöisellä geneerisellä tasolla, mutta sitten heillä on vaikka kalatuotteita, niin ruvetaan niitä tarkentaa, että se on vaikka suomalaista lohta tai espanjalaista tomaattia. Sitten ruvetaan kuvaamaan vielä tarkemmin, että no millä tavalla sitä on kasvatettu vaikka sitä tomaattia, millä tavalla, minkälaiselta maatilalta se on kotosi. Ja kaikista tarkin tapahan on loppujen lopuksi mennä siihen, että vaan kerätään se data sieltä omasta tuotannosta ja mallinnetaan siihen oma päästökerrot. Näin meidän tomaatit kasvatetaan, näin meidän kalaa. Tällaista on meidän kala, mitä me käytetään meidän raaka-aineena. Ja koska valtaosa päästöistä esimerkiksi elintarvikeyrityksissä, mutta monessa yrityksessä, missä on paljon raaka-aineita, käytetään siinä valmistuksessa, tulee sieltä tuotannon puolelta ja raaka-aineista, niin siellä se tarkkuus pitäisi olla. Ja siihen ollaan menossa jollain aikajänteellä, että sitä omaa tuotantoa ja valmistusta niin tullaan mallintamaan, ihan kaivamaan, että millä tavalla se tehdään, miten nämä meidän tyypit tekee sen ja mikä se aito päästökerroin siellä on. Että se ei olekaan mikään arvio, vaan se tiedetään, että tämä se on. Ja tätä kautta mä ehkä avaan tätä case pakkasmarjaakin. Heidän kanssaan nimenomaan lähdettiin tekemään päästölaskentaa niin, että he olivat laskenut sen Scope 1 ja Scope 2 ja lähestyttiin Scope 3 päästölaskentaa ja koettiin, että se on hyvin haastavaa. Mutta kun vahva hypoteesi on, että se, esimerkiksi pakkasmarjan kohdalla on nimenomaan ne marjat ja ne raaka-aineet on siellä, mistä valtaosa päästöistä tulee, niin lähdettiin liikkeelle siitä, että osallistettiin heidän sopimusviljelijät siihen, että heiltä kerättiin dataa ja heiltä mallinnettiin se, mikä se mitkä heidän päästönsä on, ja tutustuttiin siihen omaan ketjuun. Käytännössä sieltä tuloksista, kun data oltiin kerätty ja laskettu, he käyttiin siis tätä meidän biokoneen työkalua siinä ja sitten analysoitiin tuloksia, niin huomattiin, että aurinkoenergialla on itse asiassa todella positiiviset vaikutukset. Kyllä se varmaan oli tiedossa, mutta nyt sen pystyi todentamaan, miten paljon faktisesti se vaikuttaa, että jos se hyödyntää aurinkoenergiaa. Jos jotkut sopimusviljelijät käytti enemmän ja joku vähemmän, niin nähtiin, että mistä ne erot tulee. Sitten huomattiin, että jotkut lämmittää laatikonpesuvedet öljylämmitteisesti, että miten paljon sillä oli väliä ja kuinka siitä tuli aika konkreettisia nostoja välittömästi. Että jos me halutaan päästöjä vähentää, niin tämän tyyppisiin asioihin panostamalla me pystytään tekemään ihan konkreettinen toimintasuunnitelma.
siinä lähdettiin liikkeelle, että osa viljelijöistä osallistui, mutta tarkoitus on osallistaa heidät kaikki siihen, jotta saadaan koko se toimitusketju todennettua ja seurattua, että millä tavalla päästöjä vähennetään systemaattisesti ja johdonmukaisesti ja tavoitteellisesti. Tällaisena lyhyenä, miltä päästölaskenta näyttää ja mitä asioita siellä pitäisi huomioida. Tuleeko Veikko sulle jotain nostoja mieleen? Joo, siis mun mielestä tosi hyvä niin toi portaikkokin, mitä näytit, ja siihen niin kuin, päästään niin kuin suoraan, sit, kun mietitään sitä tiekarttaakin. Et tavallaan jos vaikka puhutaan niistä tomaateista ja siellä on se geneerinen päästökerroin, niin sitten sä et pysty mitenkään seuraamaan, että jos se siirryt tehotuotannosta uudistavaan viljelyyn, että miten se vaikuttaa päästöihin, tai edes arvioimaan sitä, että miten se tulisi vaikuttamaan, että jos se niin kuin laskenta ei ole kunnossa, että sen takia niin kuin, tämä on tosi keskeinen osa sitä niin kuin kaikkea ilmastotyötä, tämä niin kuin tarkka laskenta. Joo, monesti lähdetään tuolta niin portaikon alapäästä liikenteeseen ihan vaan, koska se ensimmäinen urakka on se suurin. Kyllä. Mutta sitten aika nopeasti asiakkaiden kanssa myöskin, kun se eka kerta ollaan tehty, niin huomataan myös, että no kiinnostavaa, että miltä sitä näyttäisi, jos me ruvettaisiin tekemään näin ja näin. Ja sitten ruvetaan mukauttamaan ja mallintamaan niitä omia päästökertoimia, että se ikään kuin nälkä kasvaa syödessä siinä mielessä, että kun se ymmärrys kasvaa, niin sitten haluaa myöskin oikeasti sitä tarkempaa dataa sieltä nähdä. Kyllä. Ja tämä niin koskee niin just tätä niin skooppi 3, että yleensä se skooppi 1, 2, niin sä et tarvii välttämättä sitä ensimmäistä laskentaakaan, että sä voit sanoa, että niin uusiutuva energia tuottaa vähemmän päästöjä. Ne on niin tosi selkeätä, mutta joo, tuo skooppi 3 varsinkin on. Joo, just näin. Mutta joo, hyvä. Mennään vaan eteenpäin. Eli nyt tunnetaan yrityksen ilmastovaikutukset, jonkun verran kartoitettu varmaan niitä ilmastotoimiakin yleensä siinä niin päästölaskennan aikana jo. Ja sitten tarvitaan se suunnitelma, miten ne ilmastovaikutukset minimoidaan, miten päästään sinne niin kuin ilmastotavoitteisiin tai mitä niiden tavoitteiden ylipäätään pitäisi olla. Ihan pari sanaa käsitteistä tähän alkuun. Eli ilmastotiekartta, siirtymäsuunnitelma, mä oon käyttänyt niitä molempia sanoja tässä. Ne on lähes synonyymejä ja joka tapauksessa kyse on siitä suunnitelmasta ilmastonmuutoksen hillinnän ja siihen sopeutumisen edistämiseksi. CSRD käyttää tätä sanaa siirtymäsuunnitelma, transition plan. Ja se on ehkä fiksumpi sana, koska se viittaa sitten tämmöiseen niin siirtymään, ja siitähän tästä on kyse. Eli siitä nykytilasta on siirryttävä semmoiseen, mikä olisi sitten planeetan kantokyvyn sisällä. Ja miten tämä sitten tehdään, niin tarvitaan tosiaan se laskenta, että mistä saadaan se perustaso, mitä vasten sitten sitä edistymistä, niitä toimenpiteitä, tavoitteita verrataan ja ylipäätään osataan kohdistaa ne toimenpiteet oikeisiin paikkoihin. Sitten mikä on se kunnianhimon taso, että aikooko organisaatio tosissaan tehdä sen oman osansa planeetan pitämiseksi elinkelpoisena, vai onko se sitten jotain muuta. Ja sitten tarvitaan se lista toimista, millä näitä niin kuin, päästöjä voidaan vähentää. Ja tässä on tosi keskeistä tarkastella, että onko se ylipäätään se ydintoiminta sovitettavissa planeetan kantokyvyn sisälle. Ja valtaosa nykyisistä liiketoimintamalleista yrityksillä ei ole semmoisenaan sovitettavissa planeetan kantokyvyn sisällä. Ja tämä on semmoinen asia, mikä jää tosi usein tekemättä. Mutta ihan jo niin kuin CSRD:ssäkin nyt edellytetään tietoja siitä, miten tämä siirtymäsuunnitelma vaikuttaa yrityksen strategiaan, rahoitukseen ja niin edelleen. Usein on myös paikallaan tarkastaa, että onko se omistus- ja hallintorakenne, tarvitaanko sinnekin muutoksia, että saadaan niitä niin kuin riittävän isoja muutoksia aikaan. No sitten tietysti täytyy päättää, että mitä toimia lähdetään tekemään, millä aikavälillä, missä järjestyksessä, ja siitä saadaan myös ne niin kuin tavoitteet, konkreettiset tavoitteet, paljonko päästöjä aletaan vähentää, millä tavalla, mihinkin mennessä. Ja sitten liian usein näkee sitä, että julkaistaan ne isot tavoitteet, julkaistaan ehkä myös se tiekartta jollain niin kuin karkeatasolla, mutta sitten ne varsinaiset muutokset jää toteuttamatta tai ne junnaa paikallaan vielä niin kuin useita vuosia. Eli sitä suunnitelmaa täytyy lähteä toteuttamaan heti, ja mitä siinä alkuun kannattaa tehdä, niin on laittaa ne ohjauskeinot paikalleen, millä sitten varmistettaisiin, että suunnitelma todella toteutetaan. Ne voi olla esimerkiksi, että sidotaan johdon palkitseminen niihin ilmastotavoitteisiin tai otetaan hiilen sisäinen hinnoittelu käyntiin. Ja sitten näistä kaikista viestitään ja seurataan sitä edistymistä ja päivitetään sitä suunnitelmaa. Voinko kysyä tuosta ohjauskeinoista? Onko se, kuinka usein se jää tekemättä vai rupeako se nykyään olemaan jo semmoinen, mikä niin aika luontevasti löytää sinne tiensä? No kyllä sanotaan, että niinku, se ehkä jää vähän semmoiseksi niinku sivujuonteeksi monilla. Ja ehkä niin kuin näkee, että ne niin kuin
palkitsemiseen sidotaan osittain nämä ilmastotavoitteet, sitä näkee jonkun verran, mutta se ei välttämättä ole se kaikkein niin kuin vahvin keino. Ja se, mikä on niin kuin hyvä sitten taas vaikka CSRD:ssäkin, että siellä on niin kuin oma datapiste, tämä niin kuin hiilen sisäinen hinnoittelu. Ja se ei ole kovin niin kuin laajasti käytössä vielä, mutta mä toivon, että se myös omaltaan niin kuin ohjaa siihen. Eli niin kuin tiivistetysti siinä on kyse siitä, että ne niin kuin omat päästöt, niille asetetaan joku hinta, joka voi olla sidottu vaikka EU-päästökauppaan tai hiilen sosiaaliseen hintaan tai näin. Ja jokaisesta tuotetusta tonnista niin se yritys laittaa sitten se vastaava määrä rahaa ehkä niihin niin kuin omiin ilmastoinvestointeihin. Tai se voi olla myös jonnekin oman arvoketjun ulkopuoliseen hiilen sidontaan. Mutta tätä kautta niin kuin ohjataan semmoinen vähän niin kuin oma päästökauppa firman sisällä. Okay. Voi olla niin kuin tosi tehokas keino. Mutta jos niin paneudutaan vielä tuohon niin edellisen, tai me vaan kalvoin, sori, mutta toi kolmas kohta, mikä tuossa oli, eli sen ydintoiminnan kestävyys, niin siinä niin kuin, meillä on valtava kuilu sen tieteen edellyttämien toimin ja sitten tämän nykyisen yritysvastuun ja ilmastopolitiikan välillä. Ja tämän kuilun hahmottamisessa auttaa tämä niin kuin heikon ja vahvan kestävyyden käsitteiden ymmärrys. Eli yritysvastuu yleensä toimii heikon kestävyyden piirissä, ja siellä niin kuin vähiten saastuttavaa toimintaa hehkutetaan eniten vastuullisena. Ekologinen, sosiaalinen, taloudellinen vastuullisuus tai kestävyys, ne nähdään niin kuin rinnakkaisina yhtä arvokkaina, niitä voi vaihtaa keskenään. Siihen kuuluu tämmöiset asteittaiset parannukset, ja harvoin käsitellään niin kuin ylipäätään, onko se ydintoiminta sovitettavissa sinne niin kuin kantokykyyn. Ja niin Science-Based Targets on vaikka esimerkki tästä niin kuin heikosta kestävyydestä, että vaikka se on niin kuin tämän ilmastotavoitteiden osalta semmoinen benchmarkki, niin kyllä siellä niin kuin ollaan selvästi tämän heikon kestävyyden piirissä. Että se päästövähennysvauhti, mitä siellä edellytetään, 4,2% vuosittain, niin se on niin kuin puolet siitä, mitä uusin ilmastotiede sanoo. Eli se pitäisi olla noin niin kuin 8% se vuosittaisen päästövähennysvauhti, jos haluttaisiin niin kuin olla Pariisin ilmastosopimuksen kanssa yhteensopivia. Jos siihen otetaan vielä globaali oikeudenmukaisuus, mikä on myös Pariisin ilmastosopimuksessa mainittu asia, niin Suomen kaltaisissa maissa se moninkertaistaa sen niin kuin tarvittavan päästövähennysvauhdin. Eli ollaan niin kuin kaukana siitä tavallaan, mikä sitten olisi tämmöinen niin kuin vahva kestävyys. Ja vahva kestävyys tarkoittaa sellaista tilaa, mikä voi aidosti kestää vuosikymmenistä tai vuosisadoista toiseen. Eli sen planeetan tai paikallisluonnon kantokyky ei ylitetä yhdelläkään mittarilla. Ja sitten niitä rajoja, joita on jo paljon rikottu, niin niitä täytyy sitten elvyttää. Ymmärretään se, että se taloudellinen ja sosiaalinen kestävyys on alisteisia ekologiselle kestävyydelle. Ilmasta luontoa, meillä ei ole mitään niin kuin taloutta, meillä ei ole ihmisiä. Eli niin kuin siitä niin kuin luonnosta ja sen kantokyvystä täytyy pitää ensisijaisesti huolta. Ja sitten kun yritys toimii näin, niin paitsi että se turvaa sitä planeetan tulevaisuutta, niin se turvaa myös sitä omaa yrityksensä tulevaisuutta. Ja voidaan ajatella, että nämä tällaiset perinteiset ilmastotiekartat menee helposti sinne heikkoon kestävyyteen, tai yleensä ne menee sinne heikkoon kestävyyteen. Mutta nyt sitten vaaditaan niitä niin kuin Pariisin ilmastosopimuksen ja uusimman ilmastotieteen mukaisia siirtymäsuunnitelmia, jotka veisi meitä sinne vahvan kestävyyden tielle. Ja mulla on tässä vielä tämmöinen niin kuin kuvitteinen esimerkkiyritys, joka ehkä vähän vielä konkretisoi tätä, mikä näiden ero on. Eli jos mennään eka siihen niin kuin perinteiseen ilmastotiekarttatyöhön, niin siellä on ehkä tunnistettu niin kuin suurimmat päästölähteet, se vaatteiden tuotanto kuidusta tuotteeksi, se vaatteiden käyttö, kaikki logistiikka. Ja sitten tyypillisesti tämmöisiä ilmastotoimia sitten voisi olla, että edellytetään ensimmäisen portaan toimittajilta uusiutuvaa energiaa, lisätään kierrätyskuidun tai luomupuuvilla osuutta. Sitten nämä toimet asetetaan aikajanalle ja päästään ehkä yhteensä johonkin 30% vähemyksiin. Voi olla enemmänkin, mutta harvoin yli niin kuin 50% niin kuin voidaan niin kuin saavuttaa ilman, että kajotaan siihen niin kuin ydinliiketoimintaan, ainakaan mitenkään uskottavasti. Mutta sitten jos samaan aikaan tämä yritys tavoittelee ehkä tämmöistä aika maltillistakin 1,5% vuosittaista kasvua, niin se tarkoittaisi 50% kasvua 2050 mennessä. Eli silloin itse asiassa päästöt kasvaisi, eikä oikeastaan vähenisi ollenkaan, jos niin kuin mentäisiin tällä suunnitelmalla. No mitä sitten tämä niin kuin vahva kestävyys tarkoittaisi? Niin siinä niin kuin tunnistetaan se, että vaikka kaikki ne toimijat sen arvoketjussa saataisiin jotenkin optimoitua parhaalla tavalla, niin me päästään niin kuin korkeintaan sinne jonnekin 5-60%. Ja se ei välttämättä ole kovin uskottavaa, että se olisi niin kuin, tai se ainakin nojaisi sitten vahvasti niin kuin kaikkien niin kuin muiden toimijoiden ilmastotyön varassa. Ja sitten kuitenkin ollaan kaukana siitä nettonollasta ja kaikki kasvu
syö entisestään tätä niin kuin tavoitetta. Niin silloin lähdetään toteuttaa niin kuin heikon kestävyyden tiekarttaa, mutta samalla lähdetään kehittämään sitä ydinliiketoimintaa semmoiseen suuntaan, että se olisi niin kuin aidosti kestävää. Ja tämmöisen, niin kuin, se voisi olla jotain tämmöistä niin kuin kiertotalousliiketoimintaa, että niin keskitytään, myydään vähemmän, mutta pidempiaikaista, tarvitaan jotain korjauspalveluita, uudelleen stailausta, mitä vaan. Ja sitten ne, mitä tuotetaan luonnonmateriaaleista, ehkä niin kuin etsitään keinoja, millä niin kuin saadaan ne oman niin kuin alkutuotannon viljelijät uudistavan viljelyn piiriin, haetaan niille rahoitusta. Ja usein niin kuin saadaan huomata, että okei, tarvitaan siinä omistus- ja hallintorakenteisiakin muutoksia. Ehkä niin kuin ollut jotain listautumissuunnitelmia, niin todetaan, että okei, näiden niin kuin kautta tämmöiset muutokset ei toteudu. Sen sijaan otetaan työntekijöitä tai arvoketjun avainyrityksiä sinne osakkaiksi. Ja sitä kautta turvataan niin kuin sen planeetan, että myös sen niin kuin yrityksen niin kuin omaa tulevaisuutta. Jes, mä huomaan, että me oltiin hyvinkin nopeita. Ollaan yli 5 minuuttia etuajassa. Joo. Niin nyt meillä on ainakin hyvin aikaa. Joo, sano vaan. Joo, nyt on hyvä hetki. Napataan sieltä kysymyksiä ja voidaan varmaan avata mikitkin kohta. Mä siis vielä tarkennan, että onko tämä niin, että tyypillisesti teidän duunissa, kun tehdään se baseline, lasketaan ja on se ensimmäinen ja tehdään tavoitteita, niin lähteekö lähtökohtaisesti firmat siis tekemään molempia, heikkoa kestävyyden siirtymäsuunnitelmaa ja vahvan kestävyyden siirtymäsuunnitelmaa? Vai onko se, miten ne tavallaan suhteutuu ja miten sä näet, että se tulee tulevaisuudessa menee, miten se tasapaino vaihtuu? Niinpä. No, kyllähän niin kuin tuolla heikon kestävyyden piirissä niin kuin toimitaan, että se oikeastaan se ymmärrys siitä, että näiden niin kuin erosta ja se hahmottaminen, että tosiaan sillä niin kuin perinteisellä yritysvastuulla niin ei pystytä vastaamaan tähän niin kuin ilmastokriisiin oikeasti, niin yleensä tulee vasta, kun tehdään ehkä tuo heikon kestävyyden ilmastotiekartta. Ja se jotenkin hyvin konkretisoi semmoinen tie yleensä sitä, kun listataan tavallaan kaikki mahdolliset ilmastotoimet. Ja osa niistä on jo semmoisia, että nämä on tosi vaikeita, että en mä oikein tiedä, saadaanko me tämmöistä läpi. Ja sitten huomataan, että me ollaan silti niin kuin tosi kaukana siitä niin kuin nettonollasta. Niin se niin kuin konkretisoi sitä, että tarvitaan sitä oikeasti isompaa muutosta siihen toimintaan. Kyllä niin kuin tuosta, mä näen, että niin kuin aika, kyllä niin kuin valtaosan pitää lähteä tavallaan tuosta niin kuin heikon kestävyyden työstä, ja sitä kautta konkretisoituu se tarve sille niin kuin vahvan kestävyyden siirtymäsuunnitelmalle. Joo, tuo on mielenkiintoista. Se on vähän sama, mitä mä sanoin, että monesti sit, kun lähtee tekemään, niin sit ne kysymykset ja tavallaan havainnot sieltä paranee. Ja tavallaan haastavaa mun mielestä tästä aiheesta tekee nyt sen, että kun pitää niin nopeasti, on verrattain uusi asia monelle, ja samalla kun pitää opetella ja ymmärtää, niin pitäisi jo ikään kuin tehdä aika paljon, että se tietyllä tapaa itse miettii omien asiakkaiden kautta, että se kyky oppia ja ottaa haltuun on loppujen lopuksi ihan niin kuin kaiken ytimessä. Ja tavallaan vähän niin kuin ennakkoluulottomasti lähtee vaan tutkimaan, että mitä sieltä löytyy, ja olla valmius sitten tavallaan vetää johtopäätöksiä, että jos ikään kuin ei ole semmoista omaksumiskykyä tai halua siihen, että mitä tämmöinen siirtymäsuunnitelma käytännössä saattaa olla, niin kyllä se sitten aika nopeasti muuttuukin mahdottomaksi tehdä. Että se jotenkin, koska siinä tulee vaan niin paljon kerralla, että pitää pystyä jotenkin valitsemaan sieltä sen, että mihin tarttuu ja mihin ei. Ja pitää pystyä oppimaan nopeasti ja myöskin tavallaan niin uskaltaa tehdä niitä päätöksiä sitten sen mukaan. Niin. Kyllä, niin kuin rohkeutta tarvitaan. Ja kyllähän tämä niin kuin haastaa sitä maailmankuvaa, mikä meillä on monilla. Ei ole missään nimessä niin kuin helppo asia. Ja se vaatii sillä lailla niin kuin sellaista sulattelua. Hyvä. Tuolta tuli Kimmolta nousi käsi, niin voitaisiin, jos Kimmo pystyy avaamaan mikin, niin kysy ihmeessä. Joo, hyvää huomenta. Kiitoksia tiiviistä paketista. Täällä on tosiaan Kimmo Rablogista. Mä oon erikoistunut noihin kuljetusten päästölaskentoihin, niin oli hyvä tuo Veikon esimerkki tuosta kuvitteellista tekstiiliyrityksestä ja nimenomaan siitä kasvusta. Se on mua kiinnostunut tai kiusannut tässä oikeastaan koko ajan, että puhutaan vain niin kuin kokonaispäästöjen pienentämisestä ja siitä, mutta kun
niin henkilökohtainen mielipide on, että siinä kuitenkin pitäisi ottaa huomioon tuo liiketoiminnan laajuus ja sitä kautta sitten suhteuttaa ne päästöt aina siihen suoritteeseen. Niin oletteko te sitä niin kuin miettinyt, että jos yrityksen liiketoiminta nyt kasvaa, niin sehän on väistämätöntä, että ne päästötkin kasvaa, vaikka tietenkin toimenpiteitä pitää tehdä sen suhteen, että ei kasvaisi, mutta niin kuin kuljetusten puolella esimerkiksi päästöjen suhteuttaminen tonnikilometreihin, niin se kuitenkin niin kuin pitkällä aikavälillä kertoo sitten, että jos se pienenee koko ajan niin kuin se päästö per tonnikilometri, niin kyllähän se kertoo kuitenkin siitä ilmastotyöstä, mitä siellä tehdään, vaikka ne kokonaispäästöt kasvaisikin siinä. En tiedä, tämä nyt ei ehkä kuulosta kysymykseltä, vaan enemmänkin tämmöiseltä ääneen ajattelulta. Onko teillä tähän mitään kommentteja? Miten kannattaisi tehdä, että onko se niin kuin ollenkaan niin kuin kestävääkään miettiä sitä tuolta kannalta, että suhteutetaan niitä siihen suoritteeseen? Niin, siis kyllähän niin nuo molemmat on tosi olennaisia, siis se niin kuin suhteellinen päästöintensiteetti ja sitten se absoluuttiset päästöt. Jos me katsotaan niin kuin ilmakehän kannalta, niin silloin ei mitään väliä muulla kuin absoluuttisilla päästöillä. Mutta sitten kun puhutaan yksittäisestä organisaatiosta, niin se on niin kuin hyvä mittari myös se päästöintensiteetti. Mutta loppupelissä se, millä on oikeasti väliä, on se, että miten niin kuin absoluuttiset päästöt kehittyy. Ja niin kuin, tästä niin kuin tullaan siihen heikon vahvan kestävyyden ristiriitaan, että niin kuin tiedeyhteisö on niin kuin 50 vuoden ajan niin kuin hyvinkin kiistattomasti osoittanut sen, että niin kuin meillä ei ole kykyä irtikytkeä niin kuin päästöjen kasvua sen niin kuin talouden volyymin kasvusta. Se ei ole mahdollista niin kuin riittävän laajasti, riittävän nopeasti, riittävän pitkäaikaisesti, vaikka niin kuin yksittäisiä esimerkkejä toiseen suuntaan onkin saatu. Eli tavallaan se, että me jatkuvasti kasvatetaan meidän niin kuin talouden tai yritysten kokoa, niin se ei ole niin kuin yhteensopiva sen kanssa, että me pidetään tämä planeetta niin kuin ihmissivilisaatiolle elinkelpoisena. Joo, kiitos. Yes. Sitten tuli Antilta tuonne chattiin toinen kysymys Agenda 2030 tavoitteista. Haluatko Veikko aloittaa? Mä voin jotain sitten jatkaa tuohon. Eli miten nämä linkittyvät YK:n kestävän kehityksen Agenda 2030 tavoitteisiin? Onko teillä kokemusta, miten tämä saataisiin osaksi vastuullisuusraportointia pienehkössä yrityksessä? No joo, jonkun verran ehkä niin kuin aiempina vuosina noita niin kuin enemmän vielä niin kuin linkitettiin noihin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin, tätä niin kuin yritystenkin ilmastotyötä. Sehän niin kuin on viitekehys on tarkoitettu niin kuin valtioille ja valtion niin kuin organisaatioille, että siinä joutuu vähän kikkailemaan, että sen saa niin kuin, tavallaan niin kuin yritysten vastuullisuustyöhön kytkettyä, ja aika usein näkee sitä, että se on niin kuin sit aika pintapuolista, miten niitä ollaan kytketty. Kyllähän nämä niin kuin totta kai liittyy sinne, että siellä on niin kuin se tavoitetila on sama, että niin kuin pidettäisiin tämä planeetta niin kuin elinkelpoisena ja pysäytettäisiin ilmastonmuutos semmoiseen tilaan, että se ei niin kuin riistäydy käsistä. Mutta niin mä henkilökohtaisesti en niin kuin ehkä suosittele, että toi niin kuin YK:n kestävän kehityksen tavoitteet niin kuin otettaisiin yrityksen vastuullisuustyöhön ihan jo siitäkin syystä, että se on sitten lisävaivaa, että CSRD ja se myös niille tavallaan, jotka ei ole sen piirissä, joille tulee se valuma, mistä Vilja puhui, niin se vaatii jo niin paljon työtä, ja sitten kun otetaan huomioon se, että pitäisi se aidostikin tehdä, eikä vaan niin kuin raportoida, niin se ei ehkä niin kuin, me ei näe hirveästi hyviä perusteluita, minkä takia se YK:n kestävän kehityksen tavoitteet vielä sinne linkitettäisiin. Joo, mulla oli vähän sama kommentti, että mäkään en muista tässä nyt jonkun tovin hommia tehneen asiakkaiden kanssa, että toi olisi ollut agendalla. Ehkä semmoinen yksittäinen huomio pienehkö yrityksen vastuullisuusraportoinnista, mitä oppeja on tullut, että kannattaa miettiä etukäteen ennen kuin sitä duunia aloittaa, että mitä täältä tullaan tarvitsemaan, mihin sitä tullaan käyttämään, että välttää ainakin sitä turhaa työtä, että jos on CSRD:stä tulevaa vastuullisuusvalumaa vai haluaako asettaa SBTI-tavoitteet. Esimerkiksi elintarvikealalla, jos asettaa SBTI-tavoitteet, niin siihen liittyy flag-päästöjen erittely nyt niin kuin voimakkaammin koko ajan ja niiden huomiointi sitten
Että jos tavallaan missaa, tai niin kuin, se on tärkeää miettiä etukäteen, että mitä siitä raportista pitää saada irti, mitä pitää pystyä seuraamaan ja todentamaan, jotta ei tee ainakaan turhaa työtä. Että se niin kuin, raportin sivumäärästä ei saa lisäpisteitä, mutta sieltä pitää löytyä ne oikeat asiat ja se konkretia sitten. Että se on ehkä enemmän semmoinen, mitä on huomannut, että joskus tehdään ensin ja sitten todetaan, että vitsi, me laskettiin vähän eri tavalla kuin olisi pitänyt ja sitten vähän joutuu purkamaan, mikä on tosi harmi sitten aina, jos näin pääsee käymään. Onko lisää kysymyksiä? Meillä on mahdollisuus vielä 1 tai 2 ottaa tässä näin. Emma oli tuo chatissa hyvä nosto, että päästöintensiteetti niin just tuohon niin yritysten vertailuun keskenään, niin siihen se on niin kuin oikein hyvä työkalu. Totta, joo. Yleisesti meiltä on välillä kysytty, että pystyykö näitä vertailemaan keskenään näitä tuloksia, että mitä kilpailijoilla ja mitä meillä on. Ja siis oma vastaus ainakin tällä hetkellä vielä on aika huonosti johtuen siitä, että ylipäätänsä näitä ei ole hirveän pitkä, varsinkaan pienemmät yritykset, aika harva on vielä raportoinut esimerkiksi Scope 3-päästöjään. Ja sitten se, että miten ne on laskettu, niin siinä on vielä eroavaisuuksia. Lienee odotettavissa, että se yhdenmukaistuu tässä aika nopeastikin tulevaisuudessa, kun tämä tekeminen on nyt tämmöisellä intensiteetillä aloitettu, mutta ihan suoraan ei pysty laittamaan rintarinnan, että semmoisia tavallaan heittoja saattaa löytyä. Plus sitten ihan se, että mikä se business on ja mikä se liiketoiminnan koko esimerkiksi on, niin tämmöiset absoluuttiset päästöt, se ei ole ehkä mielekästä vertailla niitä rintarinnan monessakaan. Mutta mä luulen, että aika nopeastikin se tilanne voi muuttua, että kun tämä tavallaan markkinankin maturiteetti kasvaa, niin se tieto lisääntyy ja se analyysi on helpompi analysoida ja purkaa ja just alkaa rinnastamaan ja vertailemaan ja sitten tulee mielekkäämpää ja sujuvampaa koko ajan. Mutta vielä tässä vaiheessa mä en pääse kyllä vielä sanomaan, että se on kauhean suoraviivasta. Vai en mä tiedä, onko Veikko samaa mieltä, mutta tämä on mun näkemys. Joo, kyllä aika samaa mieltä. Tuijalta tuli kysymys, että miten sitten muiden ympäristöongelmien ottaminen, yritysvastuuseen, biodiversiteetin kato ja niin edelleen, niin kyllä aivan niin kuin keskeisiä. Että tämä niin kuin, voisi sanoa, että tämä meidänkin esitys oli vähän tämmöistä ilmastoputkinään vinkkelistä, mutta niin tähän tietysti puoleen tuntiin hankala sovittaa näitä kaikkia, mutta kyllähän niin kuin, että meillä on niin kuin 9 planetaarista rajaa, jotka kuvaa sitä niin kuin planeetan kantokykyä ja ilmasto on niistä vain yksi, eli kyllä nämä kaikki muutkin täytyy ottaa huomioon ja niin sanotaan, että jos me toimitaan niin kuin vahvan kestävyyden tiellä tuolla niin kuin ilmastopuolella, niin silloin ollaan niin kuin aika monessa ympäristökysymyksessä niin kuin hyvällä tilalla. Muuten totta kai siellä niin kuin on tärkeää tehdä semmoista niin kuin luontotyötä siinä niin kuin ohessa. Kyllä. Biodiversiteetti on tulossa tosi voimakkaana esimerkiksi. Ihan niin kuin, koko ajan enemmän samalla tavalla se vastuullisuusvaluuma tulee sieltä. Päästölaskenta oli ehkä se ensimmäinen tämä ilmastonäkökulma ja nyt sitten rupeaa tulemaan muita enemmän ja enemmän samalla voimalla. Kyllä, ja sitten jos puhutaan niin kuin näistä maankäyttöintensiivisistä aloista, niin siellä niin kuin luontokysymykset on niin kuin usein akuutimpia jopa kuin se ilmasto. Hyvä. Onko vielä joku kysymys? Meillä on aika lailla aikataulussa. Päästään lopettelemaan ilmeisesti. Me laitetaan tämän jälkeen. Teille tulee vielä tätä materiaalia jakoon. Kiitos kaikille, kun olitte linjoille. Jos tulee herää jotain kysymyksiä, niin saa jälkeenpäin laittaa mulle tai Veikolle viestiä. Niin voidaan jatkaa juttua sitten webinaarin ulkopuolella. Oliko siellä vielä? Ei tullut. Jes, hyvä. No, mutta jos ei tullut muita kysymyksiä, niin omasta puolesta iso kiitos. Kiva, kun olitte linjoilla. Ja toivottavasti päästään jatkamaan keskustelua jossain toisessa foorumissa sitten. Ja kiitos munkin puolesta ja mukavaa tiistaipäivää kaikille. Mukavaa tiistaita kaikille. Moi. Moikka!